Mä tiedän, että sä oot lähteä pois tästä maasta. Mä tiedän tavan, millä ne velat saadaan kuitattua. Huomenna aamulla Helsingin ydinkeskustassa tapahtuu elinsiirtokuljetus. Mä annan sulle tästä ohjeet, missä se mies liikkuu. Sun tehtävänä on ryöstää se laukku ja tuoda se mulle saman tien. Jos sä onnistut tässä, niin mä katson, että sun velat on kuitattu. Missä oot ollut koko päivän? Juossut pitkin stadia. Missä se sydän on nyt? No ei ainakaan täällä. Mä tarviin sen sydämen. Pienen tytön sydän. Siitä ei ollut mitään puhetta. Tarviin. Etkä sä sairas paska kuvittele, että mä antaisin sen sulle. Jos mä en saa sitä tytön sydäntä tänään, niin mä tuun ja mä revin sun sydämes irti. Unta nää! Miten niin se on poliisista? Se tarkoittaa, että mä en saa sitä sydäntä takas vai? Poliisin antamien tietojen mukaan mieheltä varastettiin ainoastaan elinsiirtolaukku. Poliisin tiedotustilaisuudessa kävi ilmi, että laukun sisällä on pienelle tytölle kuuluva sydän. Tytön vanhemmat ovat pyytäneet ryöstäjää palauttamaan sydämen. Mä tiedän, missä sydän on.